Rovaniemen palloseura juhli jalkapallon Suomen Cupin voittoa 27 vuoden tauon jälkeen. Rops kaatoi Helsingissä pelatussa finaalissa Kuopion palloseuran. Cupin voitto toi Rovaniemelle suuren rahapotin ja pääsyn ensi kaudeksi europeleihin. Oli tavoite voittaa Suomen Cupia ja voitettiin, että liigassa ei mennyt niin hyvin kuin haluttiin ainakin tuloksellisesti, mutta onhan tämä niin huikea juttu meille. Mä oon niin iloinen ja tämä Rovaniemi, siis tämä on niin iso juttu Rovaniemellä, että sekin antoi, toi oli 12 pelaajalle ja 13 ainakin mulle. Cup-finaalin voitto pelasti Ropsin kuluvan ja samalla koko ensi kauden. 30 000 euron palkinnon lisäksi seura kuittaa ensi kaudella europeleistä kaikkiaan noin parin sadan tuhannen euron bonuspotin kassaan, vaikka pelit päättyisivätkin ensimmäiselle karsintakierrokselle. Sarjanousijoiden kausi huipentui juuri tähän viikonloppuun. Edellisestä finaaliesiintymisestäkin oli kulunut tasan 20 vuotta, joten 2-1 voittoa Kupsista kelpaa juhlia. Kuopiolaisille tappio oli jo kolmas peräkkäinen Cupin finaalissa. Tasaisen alun jälkeen Kupsin alamäki alkoi toisen puolen alussa, kun Dudu otti kyynärpääiskusta itselleen punaisen kortin. No fiiliksi on tietenkin hyvä, että mun mielestä pelin kulminointipistoli oli tietenkin toi ulosajo, mutta siihen nähden niin sitä ennenkin meillä oli pieni ote, että oli ehkä maukkaammat maalintekopaikat. Ansaitsi mun mielestä tämä voitto. Ropsilla oli toki onneakin matkassa. 76 minuuttia pelattu, Nikola Sotarun veto osuu Tuomas Rannankaria käteen rankkari Ropsille. Aleksander Kokko onnistuu ja lisää on luvassa tuuletusten jälkeen. Aleksander Boris Kokko ja eteläpäädyssä Ropsin kannattajat tuulettavat villisti tässä. Rops pääsee heti aloituksesta hyökkäämään ja Kokko pommittaa pallon Mika Hilanderin taakse 2-0. Kups kaventaa Jerry Voutilaisen puskuosumalla, mutta Kokon maalit riittävät Ropsille voittoon ja seurahistorian toiseen Cup-mestaruuteen. Tuo ensimmäinen maali, jos tuo rankkarimaali jätti jotain varran pärinää Kupsille, niin se sun toinen maali, se ei jättänyt enää mitään. Huikea veto ja siinä katsoit, että takakulma on auki ja sitten lähti ihan upea pommi. Joo, siis ei mitään. Siinä oli tila ja päätti laukoa, että kyllä. Mä oon ihan siis hyvä, että meni. Mä aika harvoin veden kurjassa ulkopuolella, pitäisi aika useammin harrasta kuin näköjään. Rovaniemeltä lähti eilisiltana junalla yli 100 Ropsin kannustajaa kannattamaan joukkuettaan Suomen Cupin finaaliin. Peliin tuli paljon faneja myös bussilla ja lentokoneella. Pitkän matka kannatti, sillä kannattajat pääsivät pitkästä aikaa Cupin voiton juhliin. Varma voitto tulee, varma voitto, ei mitään epäilystäkään. Olitte mukana 86, kun Rops voitti viimeisen kerran viimeksi Cupin mestaruuden. Miltä se tuntui silloin? No silloinhan se oli aivan mahtavaa ja kyllä se näyttää, että se on nytkin mahtavaa, kun menemme jälleen kerran voittamaan tämä ottelu. Minä kävin 86 katsomassa Suomen Cupin finaalia ja samoin Porissa 93. Matka oli kerrassaan upea. Siellä oli todella loistava fiilis ja tunnelma koko matkan ajan. Ja tälläkö Rops voittaa? Kyllä. Kari Virtanen, ja hän on mun veli, ja hän on paras veli, mitä voi olla. Hän on pienestä saakka pelannut, ja jalkapallo on hänen henki ja elämä. Pallon sankarit pakkasesta tarjoaa kyytiä jäätävään. Kokko kaavoksesta eli asennetta. Rops selvittää tämän. Voittajien kanssa ja se eliittiporukka Suomessa.
Mitä tämä merkitsee rovaniemeläiselle jalkapalloilulle? No, tämähän merkitsee, että Eurooppaan lähdetään pelaamaan. Ja lähdetkö sinä myös Eurooppaan katsomaan Rovaniemen palloseuran pelejä? Mahdollisesti.